on Herobrine Tupe osa 1 ja mä rikon toi yhden puun. Ja mä oon kaveri. Niin. Let's go. Eli ja meidän pitäisi koittaa selviytyä. Ainakin on tän jakson asia. Meidän pitäisi saada aivan pullit. Me yritetään kummalle. Saada ehkä 10 minuuttia. No se on hyvä. Me jatketaan aina tätä servua. Kyllä me joskus tehdään uusiakin. Koska tää joskus lagaa sille, että me ei pääse. Me ei tiedetä syytä. Mut jos tiedätte se, niin voitte sanoa kommentti. Vai? No voihan ne niinkin. Mä teen crafting table tuohon. Ja mä teen nyt hakun. Tee sä miakka. Selkis. Koska mä en nyt yhdellä jonkin vaan. Tee sä oma. Ota sä toi crafting table. Mä menen hakemaan meille vähän tuolla. Ei onko sulla sitä? Ei. Okei, minun kaveri on nyt tuolla jossain. Sen nimi on Roni ja mä oon Sami. Unohdettiin vähän sanoa. No. Mä sain 2 mitä toi onkaan toi Lea, toi nahkaa. Hyvä. Mä voit antaa mulle vähän puuta. Jep. Mä oon täällä. Tässä sulle. Eli anna mulle. No ota vaan 12. Niin mun kuuluu. No nyt koska mä saada ainakin 1 sänky. Sit mä teen lapionkin. Mä teen soppiin. Kerään soppiin. Mennäänkö nyt maan alle aloittaa kohta? Pitäis etsiä luolia silleen. Mennään etsiä. Seuraa mua. Ja me voidaan samalla ottaa ruokaa. Mä otan tän lehmän. Noin. Niin nyt mennään. Täällä voisi olla mun mielestä luolia. Mennään vähän seikkailemaan ympäri maailmaa. Joo. Mä oon samaa. Mut sit pitää vähän selviä niinku yöstä ainakin. Täällä on heti löytyy yksi luola. No käydään vähän tsiikaa, mut pitäis ehkä olla vähän enemmän varusteita. No mennään. Ei me nyt pitkälle mennä. Okei, joo, ei todellakaan. Joo, heti löytyy rauta. No voisitko... Niin, no mulla on hakku. Mä voin vähän rikkoa kiven. Me saadaan kivihakku ja saadaan noin raudat. Mut me jaetaan. Joo. Mä voin tehdä. Koska mulla on jo se. Älä sen. Kun mä oon tilata tän. Tää tuli paljon rumemmalla kuva. Unohtakaa vaan toi ääni. Mä sain 800 rautaa. Siis 9. Ai mitä on 4? Mulle 5. Mulle 5. Mun piti rikkoa ne, mut sä teit vastoinkäynnin. Seuraavat 1 on sulle myös. Oi. Siis mun aamulla. Anna mulle sit 4. Anna mulle. Ota. Mä otan 5 ja sä 4. Sä otat seuraavan. Droppaa mulle 5. Droppaa mulle siitä 5. Miten mä muka sen teen? Käytä eka 4. Siis, onko sulla nyt sitä... Voi... Täällä on crafting boxi. Ai. Käytä 4 vaan nyt johonkin. Ei eka meillä pitää olla uuni. No mä just tein sen. Sit mä Sinä laitat mulle puut sinne.
Ei, mahan paistettavaa. Ups, mä laitan tuohon. Täällä on se. Joo, mä droppaan sulle nyt 5. Ja mä otan mun 4. Aina sitä chestiäkin laittaa aina. Noin. Ja nyt siellä, mä panin omat sinne jo. Vastako? Sieltä tulee mun. Mä voin hakata meidän vaan pienen reitin. Ja siis nyt me jo löydettiin ihan hyviä ironia. Me tarvitaan 40 ironia. Tai me voidaan jatkaa sitä siis seuraavassa jaksossa. Joo. No me tehdään näitä aika usein. Vai mitä? Niin, nämä on osa 1. Me tehdään ainakin 50 tulee olemaan iso. Niin. Se No, tulee me olemaan vasta ainakin, aloitettiin, no. se tulee olemaan ainakin tunnin. Niin. No, vaikka tää Vaan sun raudat sinne. Joo, mutta tää voisi alkaa loppuilla tähän tää video. Tehdään vielä näistä jotain. Niin. Tää voisi vähän loppuilla tähän. Joten se olisi moi.